Ei enää sotkuja, kymmeniä eri liinoja, ei puuttuvia osia, ei kipeitä sormia, eikä jumiutuneita kuormaliinoja, ei turvattomia vapaana lepattavia liinoja. Quickloader on yksiosainen, itsestään kelautuva ja aina käyttövalmis. D-renkaat, kiristysvoima ja itsestään kelautuva mekanismi takaavat siistin ja turvallisen kiinnityksen. Quickloaderilla kuorman kiinnittäminen on huoletonta, nopeaa ja turvallista. Ainutlaatuisen avausmekanismin ansiosta myös lukituksen avaaminen on nopeaa ja helppoa. Quickloader on turvallisempi kuin perinteiset kuormaliinat, sillä jatkuvan vedon ansiosta liinan koukku ei pääse irtoamaan vahingossa, kun liinaa kiinnitetään tai avataan. Lisäksi D-renkaat mahdollistavat turvallisemman kiinnityksen ja sidonnan, myös paikoissa, joissa kiinnityslenkkiä ei ole. Kaiken tämän lisäksi Quickloaderilla riittää pituus useimmille suuremmillekin kuormille. Quickloaderin kiristysvoima tekee kiinnityksestä turvallisemman ja käyttäjälle ergonomisemman. Vähällä voimalla saa vaikka veneenkin liikkumaan maalla. Quickloaderin ainutlaatuinen rakenne mahdollistaa mekanismille vuosien päivittäisen käyttöiän ja kestää tuhansia käyttökertoja. Erillinen rataslukko myös takaa sen, että hiekka tai pienet kivet eivät voi aiheuttaa vaaratilanteita lukitus- tai kiristysmekanismissa, sillä kelausmekanismi puhdistaa ja suoristaa itse itsensä. Jopa rataslukon tyypillinen ongelma, tukkeutuminen kiristettäessä liian löysää liinaa, on helppo ratkaista. Ruuvimeisseli on tarpeeton, sillä Quickloaderissa on helppokäyttöinen avaussiiveke. Ei siis enää sotkuja tai kymmeniä eri liinoja, ei puuttuvia osia, ei kipeitä sormia, ei epävarmuutta, ei turvattomia vapaana lepattavia liinanpätkiä, eikä ajanhukkaa. Quickloaderilla kuorman kiinnittäminen on huoletonta, nopeaa ja turvallista. Quickloader, the ultimate tie-down.